Kardanen nyt paikalla. Joo. Menikö se sinne niiden mittojen mukaan, mitä me tehtiin arvottaa? Mun mittojen mukaan meni. No se ei todellakaan mennyt sun mittojen mukaan. Ois mennyt! No ei ois mennyt! Markus, ei ois mennyt. Mut hei, mennään nyt katsomaan. Paljon mun mitoista se olisi sit heittänyt. No se olisi ollut sentin liian pitkä. Joo. Eli millille ihan oikein. Oisko? Siellä on nyt 1.5 senttiä liikerata. No mut pakkohan siellä on ollut. On, on, mut ei kuka mulle se kertoo. No niin, no mut käydä tsiigaan nyt, se on käydään siellä paikalla. Puhutaanko Kardanen mitoista? No puhutaan Kardanen mitoista. Mä en tiedä miten se mitattiin, mä soitin ja kysyin neuvoa. Niin. Sanottiin, että laita se Kardanen sinne, silleen että sulla on se perä siellä. Laita mittanauha siihen väliin, ota pari kuvaa, missä näkyy koko setti ja katsotaan siitä, että on meillä siinä pelivaraa. Sitten mä herään aamu, joskus 7:30, kun mulle huudetaan puhelimeen se Kardanen-äijä ja Niko. He saat mittaamaan, nää on ihan päin, miten näitä pitäisi lukea, kaikki on. Ootsä vähän. Kiteytettynä se meni just. Joo, ja mä soitan sinne, että moi, mä oon että miten tää mitataan. Ja mä teen ohjeitten mukaan, sit on muka väärin. No niin, katsotaan nyt miten me saatiin aikaiseksi. Onneksi mä pelastin tilanteen ja sitten kun... No mä ehkä... Olin juomatta... Kaikki kunnia itselleni. Mun olisi pitänyt hei juoda kahvia ennen kuin mä soitan sulle ja menen sinne. Mut kun en mä ehtinyt, kun mä olin töissä. Noin. No niin, siellä on sellainen. On vähän pyöräytelty. No se on sitten siellä. Elikkä nyt suojelaatikko ja perä on nyt yhdistäytynyt. Joo. Ne on mennyt omaan yhdistykseen. Hirveä kone. Mut hei, se on nyt siellä ja tosi kiva juttu. Alle 3 viikkoa eka SM-kisaa. Jouni vääntää siellä vähän kaaria tonne taakse. Hapa tekee justiinsa leipoa näitä muotteja. Se laittoi just kuvan, että muotit on kohta. Tai noi koriosat on kohta valmiit. Ja Skylainin toi hökätys, se oli niin ruma, että mä en tykännyt siitä. Se revittiin pois. Ja nyt tohon tulee bensatankki, bensajärjestelmä. Ja sitten se, miksi noi kaikki tehdään uudestaan, on myös sen takia, että sinne tulee tää kuivasumpun säiliö tulee tuonne konttiin, koska se ei mahu tuonne eteen mitenkään järkevästi. Ja koska 4 penkkiä, niin se ei mahu myöskään tuonne. Mitä? Jätkät saikin pääspaarin valmiiksi? Joo. Ei mitään. Se on vähän hassun näköinen. Siis toi aikaisempi oli niinku huonon näköinen, niin onneksi te saitte siitä nyt sitten niinku paljon järkevämmän näköinen. Tässä on kato tällainen loppu. Kuvaa nyt sillä kameralla, mitä näytät. Tähän saa hyvin kierrätannon pystyyn, jos istutettu. Joo, ja tänne kanssa. Eli jos te haluatte ostaa tämmösiä Findrift Dashbareja, niin joo, niin kyllä tekee teille. Ei tee! Sitten vaan korvausta vastaan. Ojetaulutankoja, Dashbar, niin kuin Niko sanoi. No joku baari se oli. Joo, anyway. Sitten meillä on tää moottori. Tää odottaa sellaista suojalevyä. Sinne odottaa semmoista jotain ohjainrullaa Stefan suojelevyä, se tuli AEM-osana Nissanilta. Käytiin tilaan marmoritiskiltä, kaikki 8 € plus ARV. Alvi pitää muistaa aina. Siinä on nyt sitten, sinne on tullut tommosta ja sitten siellä on tullut pumpun kiinnitystä ja... Noni. Taas on touhuttu hirveetä kyytiä ja... Mitäs? Kynä tästä. Lista ennen ensimmäistä testiä. Tosta voidaan laittaa toi yli. Evans, no ei sitä... No linjat on kiristetty ja huuheltu. No ei tässä olekaan muuta tehty, niin jatketaan myöhemmin lisää. Tehtiin peräälle tuo huohotus tuonne ja... Sitten laitettiin öljyt tässä paikan päällä ja tai niinku tälleen alhaalla ja joo. 2 tunnin päästä pitäisi lähteä ton Mänttääseen ja Keski-Suomeen hakee vetarin tumppia ja nyt on ahtimessa uudet öljyt ja freesit Evansit ja freesisyylärin korkki ja
freesit, öljyt ja kaikki on uutta ja hyvää ja nättiä. Ja... Näitä zoomaa. No, 10 tuntia myöhemmin. Ja 2 tunnin yöunien jälkeen. Tuon. Jostain Keski-Suomesta. 3 tuntia pohjoiseen ja 3 tuntia takas. Aika tumppi. Aha. Suorankuutta ja uutta suoratinta ja öljyä ja puhdistusvettiä sille. Ja... Peräkin on jo paikallaan. Ja... Pohjapanssari kans. On siellä ja... Eikä tässä muuta kuin homma jatkuu. Mikä on homman nimi? Vetari laitetaan kiinni. Joo. Mahti laittaa vetari ja muut opiskelijat. Joo. Kyllä mä olin ollut 8, niin nostelin tuot vedän yksin paikalla. Mä voin todistaa 20 yli 6. Mä näin. Siellä on suojakin. Kova. Sitten mä laitoin kaikki muut nippuun, paitsi vetää. Hyvä. Mä sanoin, että ei paljon uni, kun silloin kaarilla paistaa riittävästi se. Mut tää oli, mä lähdin 20 yli 6 aamulla töihin, mä oon kärryn tosta, niin Jouni oli tää vielä auton. Meillä on yövuoro ollut painamassa täällä. Joo, oltiin Jouninkaan päivä, ilta, yö, aamu. Onko se niinku pitkää 3 vuorotyötä? Yhellä ja... No mä lähdin silloin kahdella ja... Ja sitten mä tein sen isäukon kilpurisiin. Sinne tuli vielä tähän tekemään. Ei ole painanut 3 kilsaa. Nostetaan vielä vähän ylemmäs, että saa pyörittyä. Mitä kun peukut pois? Mitä tapahtuu? Hetko, antakaa se kun paperi. Mitä siellä tapahtuu? Tuli ihan märkännyt se. Mikä se on? Jatkaatti. Pizza valmiiksi, että saa lämpöiseksi. Älä vielä syö sitä, kun sinne saa katon ahtimen päällä lämmitykseensä. Mä unohan sen sinne, jos se tekee väärä. Jos se vuotaa, niin pitää kiristää. Sekin katsottiin, että siinä ei ole mitään merkitystä, missä se huoltotaso on. Ei silloin olisi pitänyt ainakaan olla mitään merkitystä. Hei! Jop. Hello. Mä oon käynyt salin vähän mitään. Superstara nelkein. Siinä nyt mitkä olkapäät. Pitäisikö? Ei ole kunnon mandariin. Kato, polvetkin on kasvanut vittu. Onko sulla pyörä mukana? Mä voisin ei kokeilla. Ole. Ei ole, just näin talliin. Pitäisikö? Mistään ei vuoda. Kaikki on ok. Juu, sitä ota. Mä voin kokeilla. Joo, onko se sisäpuoli? Katos vielä toi. En minä tiedä. Tää ei paljon vihreänä. Mikä? Tää startti valo. No niin, sit laitetaan massapumppu pyörimään. Joo, paljon se on käynnissä? 3,5. Joo. Nyt on 3,8. Kaikki on ok. Joo, tuntuu olla. Vees vähän sit takaa, ihan varmasti. Menee tonne. Niin, mut ihan... Niin, tai siis tän kaiken järjestelmän. Tuo on se rohkea jätkä. Tää on vieläkin vähän kuivalta. Vieläkin kerää ainetta itselle. Ei oo tarpeeksi vielä linjaa bensaa. Kerro kuo. Voi saatana! Ei oo tarpeeksi bensaa linjaa. Riittääks noin? Kamera on koko aika päällä. Ja oli muuten hienot liekit. Oli. En tiedä, kun vittu on tasottu niille. En mä tiennyt, että sä joudut uhriksi, mutta joku tuli... Sä jätkät enempi kuin ne on, että... Musta tuntuu, että joku tuli taas vähän pätee. Tiedätkö, kun tuli... No niin, sitten lähdetään vähän vetää tästä. Eihän nää ottaa.
ei tullut mitään ulos. Ja mikä? Tosta. Mistä? Tosta oli märkä ton alta. Kiristetään sitä. Tostakin vuotaa. Kiristetään. Puretaan. Antaa laulaa vaan. Joo. Maurin kanssa viritelty koko ilta. Jontskia, Makke ja Sepi. No tervetuloa meidän uuden videon parin tänään Jololassa olemme. Mitä vittua sulla on käynyt? Kello! Hei! Vittu! Kello on yksi syöllä. Tää Suomena lähtee. Makke se ensi treeneihin. Tiimi toimii ja jengi viihtyy. Ja pääasia, että saadaan palautetta. Mm. Ensi treeni tuodaan. Mm. Miksi? Suljetulla alueella. Minä suljen sen. Viide treenata, kun kisat on vittu ihan just. Good morning. Nopea tämmönen briefaus tähän hyvin nukutun yön jälkeen. Mikäs me Makke nyt mennään? Oikein tiedä itekään, mutta no niin, kato nyt, tää on just tätä. 3 päivää et nuku ja sit niinku, jep, niin lähet ruuvaan väärin klemmareita irti. Mä oon ihan väärässä paikassa. Niin yks pikku nopea homma ennen lähtee, niin tää niin. On pikku juttuja tässä yhden. Mutta joo, me lähdetään Kouvolaan. Siellä on... Haluut sä tödöö? Onks ne on? Mä käytin sen. Mä laitoin sitä jo. Aina sä laitoit tätä. On pikkasen liukas tunnelma. Mutta vähän tahmea tää mun mielestä oli. Mutta joo, Kouvolaa se on ratapäivät. Siis tämmöset sutimispäivät. Ketä ne järjestää? Makosa. Joo, Makosan päivät. Ja hirveesti tässä ei nyt ehdi kuvailee sen enempää eikä ihmettelee. Me ollaan Makenkaan kahdestaan. Me pakataan nopeasti autoja, otetaan kärry perään ja auto kyytiin ja sit lähettiin. Joo, ei mitään. Katsotaan miltä paikan päällä näyttää. Sulla on renkaat näin, ihan suora. Suoraan? Niin. Älä sudita sit kun lähet tästä, lentää pressimerkki. No niin, nyt on hyvä. Mitä se tekee? Häh? Mitä se tekee? Tuntuu, että on liian pieni ratti. Onko se nopea vai? Ohjaus. Nopea. Saisi olla vähän rauhallisempi. Tai hitaampi. Saisi olla rauhallisempi ohjaus vai? Ei tässä on muuten, kun katsotaan, että auto
Laitatko Loki Antille vielä? Ei ole läppäri. Ei ole läppäri. Onneksi mäkään ottanut läppäri. Ah, terve, terve Mauri. Eikö se nukku ollenkaan? Oletko sä valvonut nyt 3 päivää? No. Tää päivä vaateraliinilla ja huomenna sit hirveen romahus. Mä kun pääsen tänään pois täältä meidän kotia ja meidän aikaisin nukkuu, kun huomenna alkaa Sepin pikku urakka. Mikä? No renkaiden haku. Kui? 980 kilsaa. Ai niin joo. No mutta Seppi on pelannut senkin homma hyvin. Ei tää me yksin sinnekään mennä. No kyllä mä sinne menen, mutta mä jään jossain välissä matkaa. Aivan. Ei muuta kuin makka rauhallisesti sitten vaan ja... Eipä tuolla oikein muuta ajotapaa. Se on siisti rata, kun on kuivaa vettä ja lunta ja hiekkaa ja vähän kaikkea. Niin. Sulla on, oliko tästä kaasupolkimesta tästä pitää tässä olla, että siinä on paljon pitempi liike. Piuha on täällä toiselle puolelle. Ai liikkeestä pitää tehdä pidempi. En mä ylty siihen. Joo, kun toi on silleen mä... Toiselle täällä on reikä. Jos mä yskäsen, niin mulla on kaasupohja. No niin, ja se pitää ollakin. Ei, kun sulla ei ole niin herkkä kaasujalka kuin meikäläisellä. Pidetä vastaa. Tavalla. Mistä vastaa? Siis nää on niitä kuskikohtaisia säätöjä. Sulla on erityylinen se kaasun. Tota laitetaan toi, onks se? Ei oo päällä! Ootas. Hyvin paine. Oota. Kypärää pois, vaihdetaan renkaat ja mennään uudestaan. Joo, mä otan heti. Ei tehdä vielä etupiirteillä mitään. Mä ottaisin vielä perää vähän löytämässä. Toki nyt on hidas raa... Yli 10% kaasua. Joo. Niinkö eteenpäin. Se on niinkö... Mä oikeesti mä ajan pitkään varpailla. Niin, mut kun mä ajan pelkästään varpailla. Niin, siis kun on pienempi nilkka, niin se liikerata. Joo, liikerata on eri. Se niinku, totta kai se skaalaantuu. Sitä mä oon yrittänyt... Nilkkoa. Mitä mä oon yrittänyt kertoa justiinsa, kun se on mulla niin eri asia, kun se on niinku... Vittu, kun mä en näe mitään! Mitä? Mä en näe, kun ottaa hanskin! No niin. Kun mä en nähnyt mitään, kun otti hanssikin. Älä ota vielä irti. Anna. Mä laitan tän kiinni. Ota sä vaan relax. Ota tosta. Laske vaan. Tää toimii ihan samalla lailla. On se sitten mikä kuka auto vaan. Mitä? Kuka keulan säätö tossa iskari alla? Oli. Siellä ei kun ylhäällä siellä on yksi ruumi. Se on täyttö liikko. Ei kun alhaalla on täyttö. Pohjalla. Alhaalla on täyttö. Ylhäällä on säätö. Tässä on säätö tässä ylhäällä.
Ei kun hetki, se on alhaalla sit. Siellä pitää kääntää kunnolla. Se sano se ukkokin, että kääntäkää niitä vaan ihan no, överiksi. Ja sitten korjaatte. Mä laitan ukkopaneen eestä kun takaa. Tästä vaan ylös. Mikä on tämän päivän tavoite? Bakke saa hyvän touchin. Tietyllä tavalla autoa ja tää toimii, se on pääasia. Me vähän yritetään säätää tälleen pikaisesti iskareita. Onko se parempi nyt? No perä on nyt parempi, me otettiin löysemmälle sitä. Onko se ollut tiukka koko ajan? Mitä? Onko se ollut tiukka koko ajan? Se on ollut niinku liian tiukka. Onko se ollut munkin ajasta tiukka? No oli. Mut se on, me ollaan puitu koko viime vuosi. Itse asiassa viimeiset 5 vuotta. No joo, sitä että tää auto on liian jäykkä. Ikinä me ollaan selvitetty, mennään vähän sivupaisetta. Eikä ole tehty asialle niin, mitään. Ikinä kukaan ei ole halunnut edes selvittää, mitä meidän pitäisi tehdä. Ja nyt me teemme yksi puhelu, niin tämä homma parani. Niin. Kun soitti ammattilaiselle. Niin. Toki varmasti kaikki meistä nyt jotain osaa säätää, mutta on se hyvä saada aina ammattilaisen näkemys. Niin. Ja nyt me löystetään keulaa, että me saataisiin sinne vähän pitoa. Sekin tuntuu olevan vähän liian jäykkä. Paljon saatit? Mitä? Paljon sä otit? Joku 20 tonnia. Joo, se onko? Joo. Millä lainas? Se oli ilman sitä, mikä tää oli? Vakuudeton laina. Joo. Mika vippi, 20 kiloa. Se on. Välillä minkälainen tää nyt on ollut ajaa tänään? Ja kerro vähän, miksi tää on ollut huono, minkälainen tää on ollut? Ja miten se on niinku muuttunut tän päivän aikana? Se 4 vuoden Nissanilta ei paljon enempää voi olettaa. Mitkä tässä ongelmakohdat? Miltä tää tuntuu tää auto? Ei oikeasti muuta kuin että se on huono, niin mitä se on huono? Mitä mä nyt sanoisin? Tää on tosi liukas. No niin, kato. Joo. No niin, hyvää päivää. Mitkä tässä on tämän päivän tavoitteet? Miksi me tultiin tänne? Tämän päivän tavoitteet on se, että auto toimii, mikään ei vuoda. Auto kestää koko päivän. Toinen tavoite on se, että pidetään hauskaa. Tosi liukas auto. Saadaan vähän pitoja. Ohjaus, tosi epälooginen, ärsyttävä. Se takkuaa koko aika, se ei pyöritä itteensä takas, vaan mä joudun itse koko aika. Mä joudun koko aika tälleen. Nämä on niitä samoja asioita, mitä mä oon puhunut viimeisen vuoden. Mutta mitä siinä on nyt tehty? Tähän. Niin, löystetty perää. Joo, sisään joustoa vähän niinkö enemmän. Tai herkemmälle. Onko takapyöristä katsottu paineita? Tuomas! Paljon painetta! En mä katso. No kato. Paljon sun haluat sen? Onks meillä ollut ykkönen äskenkin? Sä laskit itse, niin mä en katso. Siellä oli 1.5, minä laitoin ja sitten meni itse säätää vielä. Ei mä vaan katoa ennen etuppia. Tuollaan se etuppiväriski on nyt liikaa painetta, että se puskee sen takia. Voi olla kylmäksi. Lämmitä enempi niitä renkaita. Niinku, vedä ihan edestakas tuon pääsuoran. Se olisi tosi kiva vetää edestakasin.
Ja. Et se pitäis lähteä. Jaa. Mä kokeilen uusia juttuja. Jaa. Silleen toi ei toiminut, eli ei tehdä tolleen. Eli sä teet sen niinku tarkoituksen aggressiivisen heiton ja... Joo. Mä halusin koittaa just sitä, että jos mulla on oikein kulma valmiin. Jaa. Mä painan kaasua. Jaa. Ei jatkunut. Jaa. Jatkuuko se? Ei jatkunut. Mitä siellä on? Ei kun tarvii laittaa euroja, koska vetämään, tää on ihan saatanan siisti. Mikä on fiilis? Fiilis on kiitos hyvä. Fiilis on hyvä. Fiilis on hyvä. No niin. Oli hyvä päivä. Hyvä päivä. Aamu ja alku oli vähän perseestä. Liukasauto, ohjaus perseestä, alusta perseestä. Kaikki oli perseestä. Joka vedon jälkeen parempia, parempia, parempia. Alku oli silleen, että no, se oli niin liukas ja ei voinut vetää koko rataa, niin pysty sen niinku radan vetää joku 6-7 kierrosta yhdellä sarjalla. Ja sit tos loppukohden, kun koko aika sai vähän paremmaksi säädettyä autoa omaa käteen. Viimeinen veto oli sellainen, että ihan bränikät kumit, niin ei se ole kuin yksi kierros, sen kumit oli siinä, että sai siihen vauhtiakin sitten. Hidas ratahan se on, mutta kivan tekninen. Se on mun mielestä hyvä, että on vähän nopeata vauhtia ja sitten yhtäkkiä pikkumutka ja sitten oli vähän vettä ja sitten oli vähän lunta ja sitten oli vähän hiekkaa, niin sitten on vähän niinku varauduttu siihen tulevaan, koska mä en usko, että tää koko kesä tulee olemaan kuiva. Ja on vähän sellaista valmiiksi tottumusta, että mitä tää tekee. Et se, aina kun tulee lätäkkö ynnä muuta, se menee vähän rappukävelyyn, niin sen mukavaa sitten ajelle. Tai se on sen kummempaa. Testaillaan ja kokeillaan vähän kaikkeen. Niin, päivä kerralla opitaan. Kyllä. Tai ajokerta. Oli kyllä niinku omasta näkemyksestä niin vallan hyvä päivä, että oli Markuksen kyllä ensimmäinen oikeesti niinku virallinen ehjä ajo. Niin joo, niin siis mä ajoin oikeesti ekaa kertaa niin, tuolla autolla. Kuiva. Viimeksi kun käytiin Kaanas, mä en päässyt ajaa sit ensimmäistä rengassarjaa loppuun, kun se vetari meni poikki. Niin tota, ja se mitä oli Joutsas, niin se oli vaan sellaista tyhjänpäiväistä sekoilua, että ei silloin edes ollut tarkoitus yrittää.